No niin, morjestaas YouTube. Meikäläinen on MR Devilin 2.0 ja tämmönen ensimmäinen room setuppi. Ja silleen. Eli tässä oli minä. Ja tuolla on tuo mun 32 tuuman näyttö. Tossa mun tietokone, mä näytän kohta sen sisällön. Ottakaapas. Ai, ottakaa minä mä laitan sen tuolle. Eli. Jos näette tosta hyvin, tuolla on mun i3-prosessori. Tuolla taisi olla emolevy. Ja tuolla joku näytön ohjain. Ottakaapa. Niin. Eli tuo tossa on näytön ohjain. Ihan hyvä näytön ohjain. Tuossa on mun prosessori, että se on joku lisätuuletin. Ottakaa. Tuolla on joku yksi lisätuuletin. Sitten tuollakin on yksi tuuletin, tämmönen pieni. Tuolla on mun kaikki emolevystänne ja Musikanpoja 2. En ole jaksanut vaihtaa. Ja siellä on mun poveri. Niin. Ja näytän vähän mun huonettakin täällä. Oho, nyt meni näyttö. Vittu saatana näitä tuon kanssa. Eli. Tuolla on minun sänkyni. Ottakaapa. Tää on zoomi pois. Olisiko se parempi zoomaamalla? Eli tuolla mä nukun, siinä on 2 sänkyä vierekkäin. Ja sille. Ja tossa on mun Logitechin M500 pelihiiri. Ei tähän niin hyvä, koska tää on läpinäkyvä laaseri ja tää on läsekoille. Ja sitten ottakaapas. Tässä on mun Logitechin vihreät LED-näppäimistöt. Eli ne on G105 Logitechin. Ja tuossa on mun JV. Ottakaapa, kiristän totta. Ja nyt zoomataan, eli kohta rupeaa näkyy nuo. Ja J, solu näkyykin. Otan tuo valo pois, näkyy paremmin. Eli tuonne noin JVG tai JVC, se on semmonen 32-tuumainen HDMI. Näyttö ja hyvää, se olisi näpsy katsoa telkkari, mutta en ole vielä hankkinut digiboksia. Ja sitä mä pelaan sillä live-striimaa. Tuossa on mun toinen näyttö. Sitä mä en ole vielä jaksanut käyttää. Tässä on mun puhelin. Samsung Galaxy X Grovelli. Joku ihan randomi puhelin. Ja hyvä. Ja tässä on mun mitä mä heilutan tuossa, tuon kauksen, kattokaa mä sammutankin se noin ja laitan päät takas. Sieltä pitäisi olla kuulostaa kohta ledi tuolta. Vittu saatana. No niin, se tuli tuo ledi tuonne. Noin. Ja eli meillä oli tänään ottakaapas sitä käkkilaa kattomassa. Käytän. Tänään on 31.3.2013 ja silleen ja tässä olin vaikka mä näytin jo sen kerran niin päivä. Sitten oot nähnyt minunkin. Ja kohta mä ostan webcameen, että mä olisin käyttänyt live-striimeissä. Niin, että morjesta.